Moi, mun nimi on Julia ja osa teistä nyt varmaan miettii, että en mä kyllä muista seuranneeni tai tilanneeni mitään tämmöstä kanavaa. Mut jos sä oot ihan uusi täällä, niin sä kuulet musta kohta vähän lisää, että kuka mä oon. Ja teille, jotka ootte vähän hämmentyneitä tällä hetkellä, niin mä olin siis ennen LPS-tubettaja ja mun suosituimpia videoita oli mun Halloween-spessut, että joku voi ehkä muistaa mut niistä. Tässä on siis tapahtunut vaikka mitä tässä välissä, mut ennen kuin mä alan puhumaan siitä yhtään mitään, niin mä sanon, että mä oon tosiaan miettinyt jo vähän aikaa, että mä haluaisin alkaa tekemään näitä YouTube-videoita uudestaan, mut en ehkä välttämättä niinku LPS-videoita. Että enemmänkin jotakin piirtämiseen, animaatioihin, videovalokuvaukseen, mun arkeen, taiteeseen ja yleisesti mun elämään liittyviä videoita. Et niinku pääpainona mä haluan keskittää nämä mun taiteellisiin projekteihin ja uraan ja harrastuksiin ja silleen. No niin, ja nyt kun tää toivottavasti ei niin tylsähkö alkuhöpötys on saatu sanottua, niin voidaan mennä siihen, että kuka mä oon, mitä tässä välissä on tapahtunut ja minkä tyyppistä sisältöä mä tuun tänne julkaisemaan niinku konkreettisesti. Elikkä tosiaan mun nimi on siis Julia, mä oon tällä hetkellä 20 ja mä opiskelen videovalokuvaajaksi ekaa vuotta, jos mä saan edes tän videon julkaistua ennen kesää. Ja mä oon siis tämmönen taiteellinen unelmoija persoona, joka tykkää asettaa itselleen paljon tavoitteita. Ja nyt mä voisin tässä nopeasti vaan pikakelauksella vähän kertoa, että mitä tässä on tapahtunut näiden viime vuosien aikana. Et jos sua se ei niin paljon kiinnosta, niin sä voit vaan skipata tätä videota vähän eteenpäin. Niin mä kerron siellä sit niistä mun tavoitteista mun uralla ja elämässä ja niistä videoista ja postauksista, että minkälaisia ne tulee käytännössä siis olemaan. Mutta nyt ensin kelataan aikaa vähän taaksepäin. Eli siis, mun viimeisin video on vissiin vuodelta 2019 ja mä olin silloin yläasteella ja about joku 14-15-vuotias. Ja voitte varmaan siis kuvitella, että ysiluokka, peruskoulun loppumassa, kaiken maailman kokeita ja pitää alkaa tekemään päätöksiä, että mitä haluaa tehdä tulevaisuudella ja elämällänsä, niin tää tubettaminen ja petsit sit vähän jäi. Mä siis myin suurimman osan mun petsikokoelmasta, mut en kaikkea, koska tunnearvo. Mut no niin, yhteishaku. Mä ajattelin, että joo, mä haluun media-alalle, mut sit mun ympärillä oltiin vähän, että no sieltä ei kuitenkaan saa töitä ja sit sun pitäisi olla tosi yrittäjämäinen ja sehän kuulosti siis niinku 15-vuotiaalle mulle ihan hirveän isolta ja pelottavalta jutulta, joten sosiaali- ja terveysala. Juu, ei ollut mun juttu, et ehkä kuitenkin se luova ala olisi sit parempi, missä mä saan hyödyntää mun vahvuuksia paljon enemmän. Joten monen mutkan ja välivuojen kautta mä hain kouluun melkein 100 kilsan päähän mun kotikaupungista. Pääsin, pakkasin kamat ja muutin sinne. Ja siis vaikka mä oon vasta jonkun alle vuoden opiskellut täällä, niin mä tiedän nyt jo tasan tarkkaan, että tää on sitä mitä mä haluan tehdä mun tulevaisuudella. Eikä se yrittäjyyskään kuulosta enää niin pelottavalta. Ja siitä päästäänkin siihen, että mitä ne mun tavoitteet tällä mun uralla ja elämässä niinku on. Ja että miten se tulee näkymään tällä mun kanavalla ja minkä tyyppistä materiaalia mä tuun tännekin julkaisemaan. Elikkä ensinnäkin, että mä valmistun video- ja valokuvaajaksi ja se tulisi olemaan mun niin sanottu pääammatti. Eli niinku käytännössä mä tekisin tilaustyönä asiakkaille niinku video- ja valokuvauksia, eli esimerkiksi vaikka lemmikkikuvauksia, kaikenlaisia henkilökuvauksia, tapahtumien kuvauksia, tuote- ja mainosjuttuja ja kaikkea semmoista. Ja siis kun mä menin tälle alalle, niin mä en edes tajunnut, kuinka laaja tää niinku itse valokuvauspuolikin jo on. Että mä saan edelleenkin tietää kaikista uusista mahdollisuuksista ja mä oon tutkimassakin kaikkia mahdollisuuksia ja asioita, että mitä mä voin niinku sit oikeasti tehdä työkseni. Ensinhän mä niinku lähtökohtaisesti menin tonne kouluun sen videopuolen takia. Mä oon kiinnostanut niinku monta vuotta jostain yläasteelta lähtien niinku elokuva-ala. Mut sit mä kiinnostuin kans tosi paljon tosta ihan niinku valokuvauspuolestakin. Ja mun into heräsi siihen niinku ihan uudella tavalla takaisin. Että kun mähän on sitäkin niinku silleen omalla tasollaan harrastanut joskus aikaisemmin. Mut takas siihen elokuvapuoleen, niin mä oon siis oikeastaan kiinnostanut tosi moni rooli siellä. Et kuvaaja, editoija, näyttelijä, ohjaaja, käsikirjoittaja ja siis oikeastaan se koko prosessi, että välillä mä oon miettinyt, että mä haluaisin niinku ihan elokuvatuotantoon töihin, mutta
Nyt toistaiseksi mä oon tullut siihen tulokseen, että mä sitä puolta käsittelen enemmän tälleen niin kuin sisällöntuottajana somessa ja sit muuten keskityn mun opinnoissa sit muihin asioihin. Eli käytännössä mä tulisin julkaisemaan tänne ja muualle someen elokuvamaista materiaalia ja lyhyt elokuvia ja semmoista niin kuin joskus välillä. Mut kuka tietää, jos tulevaisuudessa mä joskus hankkiudunkin opiskelemaan sit elokuvapuolta. Pitää katsoa. No niin, ja sitten tästä sisällöntuottajuudesta enemmän, niin kuin kaikkea ei välttämättä päästä tekemään niissä asiakastöissä, niin mä ajattelisin, että tää Tube ja muut somet vois sit olla semmonen paikka, mihin mä julkaisen sit niinku sitä ihan itseä varten tekemää materiaalia ja taidetta. Kun mä haluaisin kuitenkin senkin jonkunlaisen yleisön eteen, ja tätäkin kautta voi löytää lisää niitä asiakkaitakin. Plus mä haluun kans jakaa tätä mun matkaa ja kehitystä, kun mä itse ainakin kiinnostaa katsoa muilta semmoista kontenttia ja saada niinku mahdollisesti vähän vinkkejä ja tukea ja inspiraatiota niihin omiinkin töihin ja siihen omaan juttuun joko niinku ihan työelämässä tai harrastuksena. No niin, eli minne mä julkaisen mitäkin, niin mulla on siis Instagramissa 2 käyttäjää. Toinen niistä on mun piirustuksille ja toinen videovalokuvaukselle. Ja mä siis pääasiassa julkaisen sinne Instan puolelle niitä valmiita teoksia ja jotain ihan pieniä tekoprosessivideoita. Ja mulla on myös TikTokki ja sinne mä julkaisen niinku vähän kaikkea sekaisin, että niitä mun teoksia ja lyhyitä tekoprosessivideoita, mun elämää, arkea ja kaikki trendejä, mitä on menossa sillä hetkellä, et enemmän semmoista materiaalia, mistä voi oppia myös vähän tuntemaan mua. Ja sitten tää Tube, niin tänne siis niitä teosten tekoprosesseja, ja jos tulee vaikka jotain pidempääkin videomateriaalia, niin semmoista, niin kuin esimerkiksi niitä lyhytelokuvia, ja sit sitä, mistä mä aikaisemminkin jo puhuin, eli siis mun matkaa, arkea, elämää ja silleen, lähtökohtaisesti näihin mun taiteellisiin ja luoviin juttuihin liittyen. Et silleen, että jos nyt haluaa jotain konkreettisia esimerkkejä niin kuin mahdollisesti tulevista videoista, niin ne voi olla otsikolla maalaa mun kanssa, lähdetään valokuvaamaan, speedpainttia, jonkun asian käsittelyä, my day, askartelua, soittimia, tanssia, lyhytelokuvia, koulua, matkoja, piirroshahmojen suunnittelua ja tutoriaaleja, siis ihan kaikkea tämmöistä, mitä mä keksinkään. Ja siitä mennäänkin sit piirtämiseen enemmän. Niin sen lisäksi, että mä julkaisen tätä mun taidetta näillä kanavilla, mä haluaisin jossain vaiheessa pikkuhommana tehdä myös niinku piirustuksina niitä tilaustöitä. Et niinku ihan kumpaakin, et digitaalista ja sitten traditionaalista. Mut siinä mä oon omasta mielestä vielä niin kehitysvaiheessa, että joo, mulla alkaa jo siis olla omaa tyyliä, mutta mä en vielä tunne oloni silleen tarpeeksi varmaksi sen kanssa, että mä haluan olla varmempi, että mä pystyn toteuttamaan sen asiakkaan vision ennen kuin mä virallisesti ilmoitan missään, että mä otan niitä tilauksia vastaan. Ja siitä animointi ja siihen liittyvä konseptitaide. Eli tää kiinnostaa niinku lisäelementteinä videoissa, plus niiden elokuvien ja tarinoiden ilmaisumuotona. Eli mä haluaisin tehdä ja julkaista joskus myös niinku lyhyt elokuvia ihan animaatioina. Mä aion siis kokeilla, että pääsisinkö mä animaatio- ja sit kuvataidekursseille, kun meidän koulussa on mahdollisuuksia ottaa niitäkin niinku ammatillisina valinnaisina, jos siellä vaan on tilaa. Ja no, mä oon miettinyt tämän koulun jälkeen kans korkeakouluun. Et esimerkiksi mä sain vasta kuulla semmosesta kuvataiteilijan tutkinnosta, missä on niinku useampia näitä asioita, mitkä mua kiinnostaa. Tai sit mä oon miettinyt myös sitä leffapuolta, mutta se on sit enemmän sen ajan juttu, että mä keskityn nyt ensin tähän tutkintoon. Mä en tiedä, saiko tästä mun selittelystä nyt edes sellaista järkevää kokonaiskuvaa, toivottavasti. Mut siis siinä nyt oli mun suunnitelmia ja tavoitteita mun elämän ja varsinkin tämän mun uran kanssa. Ja siis tääkinhän on tää suunnitelmat ja tavoitteet semmonen asia, joka tulee luultavasti muuttumaan ja kehittymään tässä matkan varrella. Mut siis tämänhetkinen tilanne kautta lähtökohta olisi siis tämmönen. Toivottavasti tää ei ollut hirveän tylsä tää video, kun mä vaan tässä selittelen tämmösiä. Mut kun musta tuntuu, että pakko tehdä joku tämmönen video ensin tähän väliin, että mä vaan alan randomisti julkaisen, että joo, tossa olisi teille maalausvideo. Sit ihmiset kattoo mun kanavaa silleen, mitä ihmettä. Mut siis, jos sua kiinnostaa kuulla musta vielä jatkossakin ja tutustua mun taiteeseen ja muhun, niin laita vaan rohkeasti kanava tilaukseen ja käy tsekkaa mun muutkin sosiaaliset mediat.
Ja siis jos oot kattonut tämän koko videon ja oot vielä täällä, niin siis kiitos oikeasti tosi paljon. Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa tai projektissa, joten moikka!